Lentsikan pitää ylittää koittorni, jotta vihreä kopteri pelastuisi. Lentsikaa, apun rientää. Kone rohkea oot, tiedetään. Lentsikaa, apun rientää. Laulu tää tilanteen selvittää. Hui! Koittorni on jättimäinen. Miten Lentsikka muka pystyy lentämään tuon yli? Minne menet, Äni? Aion auttaa leluani. Lentsikka, sinun pitää lentää korkeammalle kuin koskaan aiemmin. Ja minun pitää laulaa korkeammalta kuin olen koskaan laulanut. Mutta se onnistuu yhdessä, eikö? Autatko sinä minua niin, että Lentsikka pääsee korkeammalle kuin koskaan ennen? Kiva! Laita kädet alas maahan, niin lauletaan. Nyt nostetaan käsiä ja lauletaan korkeammalta. Käytä ääntä, anna Lentsikan kuulla se. Korkeammalle. Teimme sen! Hyvin lennetty, Lentsikka! Ja tosi hyvin laulettu.